Näin aina menen autorakentamiseen. Nyt ollaan kello 7 lauantai-illalla, ollaan hakemassa lisää lakkaa, kun ensin tehtiin Kimolle lakka ja ei muistettu ottaa suodatin pois ruiskusta, niin se tukkisi sen ja se me kaadettiin siitä purkkiin sit se lakka, kun se oli ihan ylimääräistä. Kaadettiin se Opelin konepellillä ja no nyt meillä ei ole enää lakkaa sit ja sit tajuttiin vasta, että suodattimen olisi voinut ottaa pois sieltä välistä. Sit siihen märkään maalinpintaan niin mä puhaltelin käsineni sen kimalteen pintaan. Tää meni taivaiksi, mut kyllä kai sit vielä jonkun näköinen tulee. Me otettiin ammattimaalari maalaamaan paukkumaalin kanssa mun konehuone. Tää on jees. Tää on sitä elämää. Mäkin otan nyt kyllä olusen. Joo. Juu. Siinä lukee, että maali yli vaan. Joo. Oh. Mitä tässä nyt sit sanois? Kaiken tämän harmauden keskellä kun täällä seisoo, niin toivon, että se olisi jo pintaväri päällä. Ei, tänään saatiin pohjaväri pintaan. Siitä on vähän kun kaikki koneet pauhaa täällä hallissa, niin täällä ei ihan hirveästi viitti huutaa, että kun meillä oli lämmitykset ja kompurat ja kaikki päällä, niin ei oikein viitti huudella siihen päälle. Meillä oli maalari maalaamassa pohjamaalin pintaa. Se sanoisi mulle, että saan nauttia 2 seuraavaa päivää, niin hiomapaperi kädessä runkkausliikkeestä täällä konehuoneessa ja sen jälkeen pitäisi tämmöisellä tiukalla deadlineilla perjantaina 3 päivän päästä pitäisi vetää pintamäripintaa, että saadaan hetken aika hion niin sanotusti. Tulee taas vedetty pitkää päivää, mutta sillä ne laitteet etenee. Vedetään seuraavaksi tosiaan pintaväriin ja siitä se edistyy askel kerrallaan. Mennään kohti tulevaisuutta. Mulla otti perse kiinni tonne tulipeltiin. Voi Joo. Silloin torstai puhuttiin, että sunnuntai maalataan ja nyt on lauantai-ilta ja eilen oltiin täällä yhteen saakka hiomassa tätä, niin saatiin aikaistettua päivältä tätä maalaamisprojektia. Huomenna sitten sovittaa moottoripaikalle. Ja maanantai startataan. Joo, huomenna sovittaa moottoripaikalle ja maanantai vääntää avaimesta käyntiin. Eikö se, niinhän nää aina menee. No ei tää nyt voi olla ympäri saakka, täytyy kuoria. Mä oon auttanut, kun lipsahtelee koko ajan. Ja mä ajattelin, miksi sä vedät toiseen? Tuon tarvii lisätä tähän äänitehosta ja meitsi hoitaa. Ei tää nyt hirveen ammattimaista, kun me täällä sekoitellaan näitä luvimeisseleitä. Some Breaking Bad shit happening over here. Joo, eiköhän se ole aika hyvä. No onko se silti vähän plissu? Sitä on aika vähäisiä. No sit vedetään. Ei se näy edes kamerassa. No niin, sit vedetään. Sinne vaan, sit vedetään pienempi reissu, tiiäksä. Niin. Joo, sinne vaan. Vedetään vaan ohut kerros sit. Tai kohta kuin lohtos. Niin, se on kohta kirkkaanpunainen. No niin, nyt hävis kansikin jo. Otetaan sinne jägerit. Tähän väliin. Nyt on hyvä. Joo, täältä kun katsoo, niin nyt näkyy valoa vasten hyvin toi. Löytyy ne säädöt pohjille. Niin löytyy, testailemaan tuurin kanssa.
Halo, olis kännissä? Ei sentään uppu. Lähellä on. Okei. No, me maalataan mun konehuoneet ja meillä ei ole lakkaa. Ei tuota autolakkaa ole. Oisko sun lakkaa? Toivotaan. On siellä sen verran varmaan. Onks toista purkki? Ei oo, mut kyllä täällä on. Kyllä sillä saa varmaan. Toivotaan. Otetaan kyllä toikin, mutta katsotaan siis kopettaa. Elikkä konehuoneeseen käytettiin raskaan kaluston tummaa metallihohtoväriä. Se on hiukan tommonen kupariin taittava väri. Niin käytettiin sitä ihan niinku maalina. Ja sitten sen jälkeen ammuttiin eka kerros lakkaa, milloin tapahtui se virhe, ettei otettu suodatit pois pyssystä. Ja toi hile ei tullut pyssyn läpi toi pieni. Elikkä siinä kohtaa jouduttiin tekemään semmonen kikka, että mä puhallan sitä kädestä. Sitä hilettä tohon koneen pintaan. Elikkä se ammuttiin vaan märäksi lakan kanssa ja sitten siihen puhalletaan hilepintaan. Sitten ammuttiin seuraava kerros märäksi ja silloin puhallettiin isoa hilettä käsineen, koska se nyt ei olisi ikinä tullut ruiskusta läpi, vaikka olisi mikä tilanne. Niin puhallettiin toi iso hile siihen sitten vielä erikseen siihen pintaan, kun se on kostea. Ja sen jälkeen siihen pistettiin lakkaa sit pari kerrosta niin, että saadaan siitä niin tihti, että että kaikki niin kuin jää pinnan alle tavallaan toi hile. Sitä nyt ei käden kanssa ihan hirveästi tunne, sen tuntee totta kai aina hiukan, ei siitä ikinä kokonaan tasainen tuu, mutta aika hyvin menee piiloon toi koko hile tonne pinnan alle. Katos mitä täältä tuli. Kato. Totta kai tarroja, lasku, pistetään se pois. MAC-venttiili, saada säädetty vahtopaineet. Boschilainen lämpömittari, kaasuläpöasentotunnistin, painemittari, paketin kiinni. Ei ollut muuta. Mä lasken noin nyt tuohon, täytyy siivota myöhemmin. Nyt tuli alusta. Laitetaan paikalle. Totta kai heti. Järkevä mies laittaisi vasta keväällä, kun saa koittaa kaikki, mutta me laitetaan heti ja tiputetaan tosta alustasta, mitä toi on ollut, niin 10 senttiä sosi. Niin kauan kun nosturilta pääsee pois vaan lautojen avulla, niin kaikki on hyvin. Tää on Max Speeding Rodsilta. Samasta mistä toi meidän giveaway-alusta oli. Eli tää on heidän mallistosta. Heiltä otettiin yhteyttä ja kysyttiin, että haluttaisiko tehdä jotain yhteistyötä. Ja totta kai me halutaan tehdä yhteistyötä. Mulla on tällä hetkellä tuossa autossa alla R32 Skylinein GTST:n alusta. Ja se ei oikein istu, tai niinku paikalle se menee, mutta fitmentti on aivan eri. Eli se on paljon korkeammalla jää ton kanssa. Sitä ei saa niin kenttään tiputettua, että se olisi mun silmään niinku miellyttävä. Niin tän kanssa päästään sit ihan niin kenttään, kun vaan nyt haluaa mennä. Tässä riittää kyllä vara. Tää lähti torstain tulemaan ja nyt on tiistai. Ja ollaan vielä joulualla, niin että postillakin oli kiire. Ja tässä tää nyt sit jo on. Kyllä tää suhteessa yllättävän nopeasti. Ja pirun nättiin jälkeen. Niin kuin jo sanottukin, eikä me nyt muuten net paikalle laitettaisi. Joo. Puretaan toi vanha tuolta pois ja sitten täytyy nämä kaikki purkaa tietenkin ja rasvata vielä uudestaan. Näissä on joku säilytysrasva, mutta laitetaan niihin uusi rasva vielä. Pysyy sit hyvänä, niin on kiva sit säädellä. Rasvataan paremmin kuin tuo toinen on rasvattu. Mä voin sanoa, että kun se otetaan tuolta pois, niin se on rapian näköinen. Se tuli mulle jo rapian näköisen, mutta nyt se on rapian näköinen. Käydään hakemassa tunkki. Vai saat nostettua oikein käden? Ei mahda, ei taida saa. Kato, riitti. Jos on 24 naksua säädettävä jäykkyys, niin eikö silloin on ihan nami, jos laittaa 12 naksua ja aloittaa siitä säätämään. Sitten tietää haluaa keukempaa vai löysempää.
Nyt ei ole tietenkään etulakarin paikalla, niin on niin säädeltäväksi alusta. Mut tästä näkee kuin rapiat nää vanhat tolpat on. Älä kuvaa tota. Ihan kuin itse teit. Ihan itse väsäsi. Eikä ollut edes kallis, toikin näkyy tuolla. Se on rapia missä. Tää on aika rapsakka. Sen takia tää voi raiskata. Eikä ketään nyt mitään museokuntoista raiskaa. Täytyy vähän vääntää. On vähän roisityökalu. On vähän jumittanut juu. Tän kaikki voi mennä aina ihan oikeesti. Mielestäni toi ihan miehekkäästi kiinni. Mä tein tuolla puolella hyvän love, niin kuin näkyy. Se on tommonen iso. Sitten mä tein toisella puolella tommosen nätin. Täytyy joka tapauksessa vielä ottaa pois, kun ottaa nakajuttimet pois, niin mä voisin raiskata niihin tommoset isot reijät ja tehdä vaikka oikein... Tekisikö oikein kumit niihin? Miksi täällä edes menee joku johto? Eikö sun antennin johto vaan? Oi ampuu silmä. Tiedättekö te miksi tätä ilmat kutsutaan? Köyhän miehen suojalaseeksi. Oho, kun tuli ihanasti. Nämä on pitkät. Ollaankohan me tehty virhearviointi noiden lyhennyksien kanssa? Ja voi olla, että perse menee aika kenttään. Kuusi senttiä. Hei, hei. Se täydellinen. Mä muistan semmosen ajan, kun mä viime talven asensin tuota D2-sarjaa tuolla lattialla. Aivan kaksinkerroin. Mä sanoin, että silloin kun pientä orava. Tää nosturi on aika kiva. Joku voisi sanoa jopa, että on niinku epäreilu rakentaa tämmösen kanssa. Elikkä no tästä nyt näkee siis, me puhutaan nyt tällä hetkellä niinku kuitenkin D2-alustasarjasta, mikä on aika arvostettu alustasarja. Tai en mä nyt sano, että arvostettu, mutta siis verrattavissa suoraan johonkin PC Racingiin, TMS. Niin tästä näkee niinku järeysero hyvin näiden alustojen välillä. Elikkä max speeding on niinku, tää on jo pelkästään järeydessä. Tästä mä saan sormet ympäri, niin tähän mä saan hyvä, että just ympäri saakka sormet niinku, et on niinku aika laadukkaan oloinen. Ja hintalaatusuhteelta varmasti pystyy kilpailemaan kaikkien muiden muutaman 100 € alustojen kanssa, niin kuin jos näin voisi sanoa. Tämänkin taitaa listahinta olla tän Z-alustan, niin onko se 400 € toimituskuluineen. Ja toi alusta on 1000 € alustasarja. Niin mun mielestä se kertoo jo paljon siitä, että millaista alustaa tässä nyt niinku käsitellään. Mä en tiedä yhtään kuinka kenttää se menee. No ei ollut kyllä paljon ulosjoustoa. Ei kun se jää nosturille edelleen. Mä luulen, että etupääkin on aika kentäs. Jos lähtee oikein lokareen. Mut yllättävän paljon tää joustaa kyllä. Mä oon yllättynyt. Hyvä alusta. Nyt ei tarvitse kyllä löydä vaan jäykkyys täysillä ja se on siinä. Lefti, luusi, raiti, taiti. Niin se on. Mä oon kattonut yhtään miten vaihdelaatikko menee tuolla alhaalla. Lähdetäänkö hakemaan lokareen? Joo. Ota valon mukaan. Noniin. Täällä on niinku... Vittu tänne ei mene sormi edes enää nyt kun tää on laskeutunut alas. Tänne ei vittu mene sormi. No pikkurilli menee. Noniin. Menee sormi. Just näin. Edes on weak. Mut mä en tiedä kun tää joustaa niin ottaat se kiinni. Mä ottaa vaihdelaatikko kiinni tonne puuhun. Kuuntele.
Mä luulen, että maavara on nyt niin matala, että nyt ei enää madalleta enempää.